se on ensimmäinenkin. Hyvä. Okei, no niin. Mä kuljen tämän radan sun kanssa läpi ja kerron aina, mitä sä teet missäkin vaiheessa. Mä sun tarvitse jännittää eikä miettiä, että mitä sitä ei menekään. Mutta nyt vaan mun ohjeita, niin hyvin menee. Homma lähtee liikkeelle siitä, että mä lainaan sun koira. Ilman kanssa käydään pikku kävelyllä ja jää odottaa. Ottaa hihna irti sieltä kaulapannasta kiinni. Mä otan sen hihnan tänne taskuun. Mä annan sulle täältä leikkipatukan. Mä annan tän sun käteen, niin sä saat päästää koiran irti ja vedä pari nopeata vetoa maassa ja heitä mulle. Mä heitän takaisin sulle ja heitä se taas takaisin mulle. Älä käytä ääntä ollenkaan kun leikki. Ole hyvä. Leikkimään. Laske koira irti.
pelkkää kiinnostaa. Koko päivän se on ollut totuuduksessa. Kiitos, voit kutsua. Silloin mä tulen. Tyhmä äijä ehtyy tää leikki, nyt mä tuun ehkä lopettaa.
nyt rupeat leikittämään sitä. Noin. Vaikka pientä ympyrää siinä. Saa käyttää ääntä. Suorituskoira. Tää on hyvä.